Mä näytän nyt tällä videolla, miten mitataan ja tarvittaessa säädetään oikeaksi kytkin asetelman ja painolaakerin välys. Sitä varten mulla on tossa tollanen Volvo 5-sylinterinen dinamoottori, joka on jo noilta muilta osin muutettu takapetoseksi, mutta toi vaihteisto, kytki ja vauhtipyörä puuttuu. Sitten tässä on tällainen Bemarin 6-vaihteinen Z-täppä, eli GS6 37DZ E90 dieselin aski, johon on sitten hitsattu toi tinakoneen kytkinkoppa. Et se sopii nyt noilta osin tuohon moottorin perään suoraan. Se kytkin ja vauhtipyörä on irrallaan. Ne on täällä. Eli siinä on tinakoneeseen teräsvauhtipyörä vakiotriggerillä ja sitten siinä on poraukset M5 Bemarin kytkin asetelmalla. Sinttarikytkinlevy, oikein keskiö tietenkin. Ja kytkinlevy on oikein paksunen tähän vauhtipyörään, että siinä on oikea upotus, jolloin esijännitys on asetelmalla oikein. Sitten tässä on kytkiasetelma M5 Bemarista 765 SR. Varmaan suosituin kytkinäasetelma näihin ja onkin näihin swappeihin. Ja sitten työkalut, mitä tähän tarvitaan tähän mittaamiseen, on ihan vaan tällainen metalliviiva. Tää on nyt 60 senttiä pitkä. Sitten työntömitta, rullamitta ja muistiinpanovehkeet. Et näillä saadaan mitat ylös ja sitten tarvittaessa, jos sitä pitää muuttaa, että sitä välystä täytyy säätää, niin sitten vaan ihan rälläkkä ja hitsi ja viila on ne mitä tarvii. Eli mitä tässä ensimmäisenä nyt sit pitää tehdä, niin me ruuvataan tuohon moottorin perään noi kytkihilut ja keskitetään kytkiin ja ne saa sitten jo vääntää kaikki momenttia osat, että ne saa jättää jo siihen tässä vaiheessa, että niitä ei nyt enää tarvitse sitten ruuvata irti tämän välyksen mittaamisen takia, että paketti on niiltä osin sitten kunnossa. Nyt kun mä oon vääntänyt nämä kytkimän ja vauhtipyörän nyt tähän momenttiin, tähän moottorin perään kiinni, sen jälkeen me otetaan tää viipa. Ja ensin me mitataan tästä tää väli, mikä jää tänne asetelman rungon ja sitten on tähtilevyn väliin, eli mihin toi painelaakeri vastaa. Mä mittasin ton väliin jo siinä, se on 4,5 milliä. Sen jälkeen me mitataan se mitta tästä viivaimesta tuohon moottorin lohkoon. Ja sitten siitä mitasta me vähennetään toi tähtilevyn mitta, eli se 4,5 milliä. Mittasin ton välin tosta asetelman rungosta tonne lohkoon ja se oli 77 milliä. Kirjoitin sen tuohon ylös. 77 milliä oli tosta siihen lohkoon ja sitten toi sulussa on toi 72,5 milliä. Eli se on nyt toi 72,5 milliä on täältä tähtilevystä tonne moottorin lohkoon. Toi mitta me tarvitaan nyt sitten seuraavaksi, kun ruvetaan vaihteistoa mittailemaan, niin tosta mitasta saa, noilla mitoilla sitten mitä vaihteistosta otetaan, niin saadaan laskettua suoraan se painolaakerin välys sitten. Mä nostin ton vaihteiston tähän työpöydälle nyt vähän paremmin esille. Ja ruvetaan siihen laittaa noita osia kiinni. Eli ensinnä tonne ruuvataan toi kytkin käpälän toi toinen nivelpiste tonne sylinteriä vastakkaiselle puolelle. Toi muovinen tappi ja siinä on tollainen rautalanka, joka pitää ton kytkin käpälän siellä paikallaan. Et se varmistetaan vaan, että toi on tuolla pohjassa. Ja se on ihan painamalla kiinni. Sitten tänne laitetaan työsylinteri
se sylinteri on nyt pakko olla tätä välystä mitatessa, koska toi sylinteri on se näistä osista, joka tonne ensin pohjaa. Eli toi kytkinkäpälä itsessään ei ota tuonne vaihteistoon kiinni, vaan toi sylinterin tappi on vähän pitkä aina. Eli toi tappi pohjaa ensimmäisenä. Sitten on toi toi kytkinkäpälä on tossa ja sitten painolaakeri. Ja ne pistetään tuonne paikalle ja kytkinkäpälä on ihan vaan painamalla tuolla rokan takana ja sitten pysyy tossa. Ja sitten painelaakeri vaan painetaan tohon niskaan. Se loksahtaa paikalleen. Ja se välyksen mittaaminen tehdään sillä lailla, että me otetaan taas toi metalliviiva ja pistetään se tähän tasoon. Sitten sen jälkeen me painetaan tää koko paketti tonne niin syvälle kuin se menee. Ja sen jälkeen me mitataan siitä viivaimesta, eli tästä kytkinkopan tasosta, mitataan tähän laakerin etureunaan se mitta. Ja se pitäisi olla nyt sitten 2–5 milliä enemmän kuin se mitta, mikä me saatiin tuolta moottorin perästä. Eli 72,5 milliä. Siihen 2–5 milliä lisää, niin pitäisi olla tämä mitta. Niin silloin se toimii. Ja siis tämä mitataan sen takia tuonne pohjaan painettuna, koska siinä asennossahan se on silloin, kun tämä systeemi on moottorin perässä autossa paikallaan, niin se on sellaisessa asennossa. Ja sittenhän se, että jos se on tuolla pohjassa mitattuna se mitta, niin siellä on se lepuutusvara silloin, eli se on nyt juurikin se painolaakerin välys. Ja mä veritän noilla puristimella veritän nyt ton viivaimen tohon, koska mulla loppuu täällä kädet kesken, niin mä katson, jos mä en saa näytettyä ton mittaamisen vielä sitten tossa lopuksi. Nyt mulla on toi viivain tossa, niin mä saan vähän mitattua paremmin. Eli toi työsylinteri mun oli tuolta irrotettava, että mä en saa pidettyä sitä tuolla pohjassa ja sitten pidettyä mittaa ja vielä kameraa yhdellä kädellä, mutta mä mittasin äsken, että jos se työsylinteri on tuolla paikallaan, niin tämä mitta lyhenee 2–3 milliä. Eli sen verran rajoittaa se tappi siellä sitä liikettä, eli jos se on liian kireä se välys, niin siitä tapista saa lyhennettyä heti sen 2–3 milliä lisää tilaa. Tämä painolaakeri hieman keinuu tämä etupinta näissä kaikissa. Eli pitää ottaa mittaan huomioon se tuossa kun mittailee. Mutta tästä kun nyt mittaa tuosta laakerin etureunasta, kun se laakeri on noin suurin piirtein suorassa, niin tää on nyt sen 75 milliä on tähän kopan pintaa tuosta laakerin etupinnasta, kun nämä on painettu nyt tänne pohjaan. Eli silloin se on siinä 73 millin paikkeilla, eli tää on hieman nahti on nyt tää välys, niin siitä sylinteritapista lyhentää sen 2 milliä, niin sit siinä on ihan soppeli välys. Joo, että tällainen. Joo, eli tää niin kun tuon tapin lyhennyksen jälkeen tämän paketin toi välys on niin kun kunnossa. Ja tätä ohjettahan voi tietenkin soveltaa niin kuin muihinkin kuin näihin Pemarin vaihteistoihin tietenkin ja sitten ja muihinkin näihin swappeihin. Eli tää ei pelkästään Tina-koneeseen, vaan tää toimii ihan kaikkiin Volvot ja Toyotat ynnä muut. Ja sitten tuosta välyksen säätämisestä, että jos se on niin kuin esimerkiksi, että se ei riitä nyt toi tapin lyhennys, niin kun sä oot sen tapin lyhentänyt, sen jälkeen tää kytkin käpälä pohjaa tonne vaihdelaatikkoon, niin käpälää on saatavana matalaa mallia ja vähän korkeampaa mallia, mutta tästä korkeammasta mallista pystyy tekemään sen matalan käpälän ihan hiomalla täältä
kytkinkäpälän päältä tavaraa pois, niin silloin se painuu syvemmälle ja siihen saa lisää tilaa sille painolaakerin välyksellä. Sitten jos on taas toisinpäin, eli sitä välystä on liikaa, niin toi laakeri pois. Ja riippuen paljonko sitä on sitä välystä liikaa, mutta jos olisi samaan suuntaan, että 2-3 milliä liian paljon, niin tuohon käpälään niin kun vähän hitsaa ja hioo sen sitten lamellelaikalla pyöreäksi, että se tähän laakeriin vastaa hyvin tähän pyöreeseen pintaan, että se liikkuu, niin sillä saa säädettyä sitä. Sitten yksi vaihtoehto on poistaa toi muovitappi tuolta. Siinä on 10 millin reikä. Siihen voi M12 sen kierteen vääntää siihen reikään ja laittaa siihen esimerkiksi kierretapi ja tehdä niin kuin säädettävän tuosta tapista. Mutta se on aina parempi, jos sitä säätää tuosta laakerin alta, niin silloin tämä laakeri tai tämä kytkin käpälä pysyy niin kuin samassa asennossa aina. Ja se kytkin polkimen tuntuma säilyy niin kuin normaalina. Joo. Eli tällainen